Hei, huomaat sä? Kohdehan vaan jatkaa matkaansa. Eiks meidän virtuaalidemoni enää toimi? Siltä on varmaan irronnut lasit. Nyt meidän täytyy saada se tyyppi kiinni. Elävänä tai kuolleen. Hei, yritä paikantaa se tyyppi nopeasti. Mä en vittis olla täällä mettässä kovin pitkään. Kyllä mä tän hoidan. Siis toimikohan nämä lasit ollenkaan? Kuriiri 1161. Skannaus käynnissä. Kohde tunnistettu. Hei, voisit sä auttaa mut takas autolle? Mä oon eksynyt. Kohde paikannettu. Ja skannaa nämä lasit. Musta jotenkin tuntuu, että nämä on ihan sekaisin. Lasit skannattu, lasit kunnossa. Nyt etsi lyhyin ja helpoin reitti takas autolle. Lähde suoraan eteenpäin. Kiitos. Hei, odota. Se menee tuolla. Hei, laitetaan kuriiriin vähän vauhtia. Ohjataan se suoraan meidän syliin. Kone, mitä tää merkkaa? Mä näen taas jonkinlaisen olennon. Häiriösignaali paikannettu. Aivoihisi lähetetään 3D-virtuaalisignaalia. Vai niin, se on sit taas jotain näköharhaa. Aiheuttama pystyy lyömään aivan tuottuisesti vaikuttavalla suoraan kerrokeskukseen. Signaalin häirintä käynnissä. Uusi virtuaalimalli rakennettu. Se varmaan näki meidät. Miten se voi nähdä meidät? Meillähän on se signaali, joka tekee meidät näkymättömäksi. Sillä on tietenkin apunaan jokin ulkopuolinen tietokone. Kone, en mä mitään näe. Onks täällä jotain ihmisiä vai? Meidän olisi silloin pitänyt ottaa ne silmälasit pois siltä siellä lentokentällä. Nyt sillä on satelliittipaikannus. Ja meidän tehtävä vaikeutuu huomattavasti. Ei tässä auta kuin turvautua pakkokeinoihin. Otetaan se juoksemalla kiinni. Satelliitin kautta tehty skannaus paljastaa, että lähistöllä on suojaussignaali, jotta et näkisi ihmisiä. Saatko tänne? Et varmana saa. Kone, anna suojaa! Miten kävi? Se pääsi karkuun. Osuiko se siihen? Ei. No minneköhän se nyt meni? Siellähän se juoksee tulipersuksissa. Onneksi ostettiin nämä proomalliset kiikarit. Näillä näkee ihan kaiken suojauksen läpi. Sä et sit muistanut ladata näitä akkuja.
Nyt muuten tulee pimeetä, eikä me saada virtaa edes aurinkopaneeleista. No niin justiinsa. Mä en näe yhtään mitään. Hei, kuulit sä? Täällä on petoja. Totta kai mä kuulin. En mä mikään kuuroa. Jatketaan. Onpa täällä pimeä. Mä en näe mitään. Mikä valo tuolla on? Kone. Mikä valoläikkä tuolla on? Edessä lämpöä tuottava kohde, ei aseita mukana. Terve! No, terve. Mä oon eksynyt ja mä oon tosi väsynyt. Saisinko mä tulla vähän istua? Totta kai, ole hyvä. Kiva. Mistä sä oot tulossa? Onko sulla joku hätä? No, kyllähän mä oon tosi väsynyt ja heikottaa, kun juossut melkein koko päivää tuolla tässä, mutta kiva, kun saa vähän levätä. No hei, jos sulla on nälkä ja oot väsynyt juossut pitkin metsiä, niin tässä mulla on justiin makkarat paistumassa, niin jos käy, niin ota siitä makkaraa. Siis oisko sulla mulle? Mulla on hirveä nälkä. Totta kai, tässä riittää. Niin, mikä tää paikka on ja mitä sä oot tänne tullut tekemään? Mä olen tullut tänne kristittyjen leirialueelle, jossa on pidetty paljon erilaisia tapahtumia. Jeesus Kristus on meidän vapahtajamme. Jokainen, joka uskoo häneen, hän pelastuu. Mä tarkistan täältä tietokannasta, että puhuuko sä nyt ihan totta. Kone, Valmiina. tarkista Raamattu. Kielletty alue ei pääsyä tietokantaan. No hakkeroi sisälle, mä haluun Raamattu tietää. löydetty. Johannes 3.16, ettei yksikään, joka häneen uskoo hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Iankaikkinen elämä. Sä mies puhut totta. Mä puhun totta. Meillä on iankaikkinen elämä sen jälkeen, kun me kuolemme. Ja se on todellinen elämä, joka kestää todella iankaikkisuuden. Jos sä haluat, niin sä voit jäädä tänne leirikeskukseen yöksi ja levätä täällä. Ja meillä on aikaa tässä tänä iltana keskustella ja mä kerron lisää sulle näistä asioista. Toi yöpaikan maininta oli tosi kiva juttu, nimittäin mä oon täällä keskellä mettää, mulla ei ole yhtään mitään. Se olisi tosi kiva, jos mä saisin tänne jäädä yöksi. Voi hitto. Me ollaan kierretty kehää. Hei, tuollahan taitaa olla mökki. Mennään katsomaan. Herätys. Ja nyt salkku tänne. Tossahan se on. Ja nyt avataan tää salkku. Anna koodi. Siis ihan turha luulla, että sä saisit tän auki. Ensinnäkin tää salkku, tää on turvalukittu. Ja se koodi, millä sä saat tän auki, on siellä paikassa, mihin mä oon tän toimittamassa. Hei, tuu tänne! Meillä on nyt 2 vaihtoehtoa. Joko murretaan toi koodi, tai sitten leikataan käsi irti.
Ei me mihinkään verisiin leikkausoperaatioihin nyt ryhdytä, kun on tää koodinpurkulaite mukana. Tällä saadaan aina 1 koodi murrettua. Enkä muutenkaan satu kuulumaan suotta valtion ykkösmiehiin. Näyttää siltä, että tämä koodi aukeaa joko muutamassa hetkessä tai sitten muutamassa päivässä. No, eihän meillä tässä mihinkään ole kiire. Vai oliko sulla kiire jonnekin? Hei, mä oon pelkkä kuriiri. Mä en tiedä, mitä tässä laukussa on. Ja mä en ymmärrä, miksi se teitä niin paljon kiinnostaa. Tietäisitpä vain, mitä siellä on, niin Ei, hiljaa. Sä puhut aina liikaa. Odotatko jotain seuraa vai? Joo, mun laite skannasi tän alueen. Ei täällä ole ketään 10 kilometrin säteellä. Se mies. Se taisikin olla oikea enkeli. Ai mikä enkeli. Se taitaa puhua niistä 3D-hahmoista. Ei, kyllä mä tiedän. Se oli oikea enkeli. Olenpas minä Nero. Katsokaa, nämä ovat auki. Ja sinä, mitätön kuriiri, poistu. Tule takaisin. Lasit tänne. Ilman näitä mä en löydä mitenkään takas autolle. No se ei ole meidän ongelma. Miksi sä lähit alun perin karkuun meiltä? Olisit antanut sen salkun jo siellä lentokentällä. Ei olisi meidänkään tarvinnut rämpiä koko yötä metsässä. Siinä on teille. Hei, mitä sille toiselle kävi? Se oli siinä salkun vieressä. Kuoli heti. Tiesit sä, että siinä salkussa oli pommi? En todellakaan tiennyt. Mun piti viedä se vaan osoitteeseen ICF 54. Tiesit sä, että siellä kokoontuu tiettävästi viimeiset kristityt tässä maassa. Ja se pommi oli tarkoitettu heille. No miksi ihmeessä te menitte sit avaa sen koodin? Meidän molempien vanhemmat kuuluu näihin kristittyihin. Ja me tiedettiin, että jotain on tekeillä heitä vastaan. Haluttiin auttaa niitä. Meillä oli koulutus tähän pommin purkuun. Ihan niin kuin joku olisi tiennyt, että me yritetään purkaa sitä pommia. Tiedätkö, mä haluan kertoa sulle jotain. Mä näin eilen oikean enkelin, ja se kertoi mulle kristinuskosta ja raamatusta. Ja se sanoi, että jos haluaa päästä taivaaseen, niin pitää uskoa Jeesukseen. Mä en usko tuohon. Ai. Mun taisikin käydä aika pahasti. Auta mua! En mä voi sua auttaa, mä oon vaan kuriri, en mä osaa. Näet sä tuota mustaa auniota tuolla? En mä mitään näe. Se jää vielä. Hei, älä nyt kuole! Kuriiri 1161. Kohde tunnistettu. Tilaa apua kohteeseen.